Mä oon oma itteni herra. Mä teen just sitä, mitä mä katson, että mitä pitää tehdä. Lasse on mulla vähän niin kuin perheenjäsen. Lassen kanssa meillä vaan toimii tää meidän kemia silleen kivasti. Niin. Voi olla eri pari kengät ja väärissä jaloissa. Mulla on olevinaan niin kiire, kato, koko ajan. Sä oot semmonen meidän muumipappa. Päivää! Mitä sä teet? Tää on semmoinen turvapaikka. Kaikki palvelut saadaan. Seura on ja hoitajat ovat ystävällisiä. Me ollaan vähän niin kuin tyttökaveri. Mä tunnen todella omassa kodissani. Nukun pitkään ja sitten koska mä herään 11 aikaa, niin sit onkin jo lounas. Mun mielestä on tosi kiva, että saa elää omassa rytmissä eikä tarvi silleen seurata jotain tosi tarkkaa aikataulua ja jotain omanlaista, niin se on mun mielestä koti. Me pelataan kyllä tosi paljon. Silleen mä oon tutustunut moneen mun kaveriin täällä, että me vaan ruvettiin pelaamaan ja oltiin kuukausi hiljaa ja sit yhtäkkiä ruvettiin puhumaan. Tää on minun koti. Tää on mun koti. Tää on mun koti.